Ilves päätti kahden kuukauden harjoittelujakson otteluun Veikkausliigajoukkue JIK:ta vastaan. Molemmin puolin testimiehistöön pelattu ottelu keräsi uteliasta yleisöä reilut 300 katsojaa. Ottelu päättyi Ilveksen voittoon lukemin 4-1 ja Ilveksen maaleista vastasivat Jusu Karvonen kahdesti, Arto Lindberg ja Emongo Osongo. JIK:n maalin viimeisteli Topi Järvinen. Pelilliset hienoudet jäivät vähin, mutta silti viihdyttävä ottelu jätti positiiviset mielikuvat Ilveksen testipelaajista. Thank you.
Ilves pitää nyt pienen joulutauon ja palaa tosi toimiin vuoden vaihteen jälkeen. Seuraava ottelu pelataan lauantaina 12.1. kello 14.30. Kirkkahallissa silloin pelataan Ilves Härmä.